Κατά όταν μην διατελευθείς η Ελλάδα. Nyt ollaan sisällä täällä aitassa. Ja tää on tämmönen... Täällä on vähän laitettu huonekalu. Täällä pystyy nukkumaankin. Tässä on hyvä vuodessohova. Nyt on laitettu tämmöstä. Ostin ihan käytettynä tämmösen pöydän tähän ja sitten tämmösiä perinteisiä pinnatuoleja. Nämä on kivoja. Aa, sitten on vanhoja leikoja. Ja tässä on tosiaan maalattu tälleen, että vastakkaiset seinät ruskeiksi ja sitten valkoiseksi nämä toiset. Ja tuo yläpalkki on kans tuolla ruskea. Joo, siinä näkyy, että ei ole ihan kaikki hirret painanut kohille, että siinä on jäänyt vähän rakoa tuohon. Se ei ole ihan täydellinen. Kattolistoissa oli kyllä kova homma ja projektin aikana sitten päätettiin, että kyllä tänne sähkötkin pitää saada. Siellä on yksi pistorasia tuonne kattoonkin laitettu, varata laitettiin, että jos keksisi jonkun parven rakentaa sinne, mutta ei sitä nyt ole ruvettu. Siitä saadaan valot. Spotit on siellä. Siinäpä se, ja siellä on tosiaan vanhoja leikoja. Ja perustukset oli myös työläs. Tässähän on rossipohja ja siinä joutui tekemään vähän ylimääräistä, koska tämä on alle 4 metriä naapurista, niin se pitikin muurata sitten umpeen tuo alue, joka on alle 4 metrin päässä naapurin rajasta. Ja tuli vähän lisää hommia. Tuuletukseen on tehty pari. Nyt tiedän, että tuoli niinku ulos. Täältä tulee sitten ilma sisään. Ei ole ihan riittävä. Voisi olla vähän, voisi olla vielä pari rissää noita. Pari lisää. No sitten jos katsotaan sisäilma, kun on kohuttanut viime aikana paljonkin, niin siinäkin hirsiseinä on ihan ylivoimainen. Eli tässä näkyy sisäilman kosteus ajan funktiona hirsiseinässä ja kipsilevyn verhotussa huonetilassa. Nähdään, että tuo hirsiseinässä tuo pysyy hyvin tasaisena tuo huone sisäilman kosteusprosentti, kun taas kipsilevyssä se poukkoilee. Ees taas. Ja syynä on tähän, että kosteuskuormitustilanteessa vesihöyryä sitoutuu seinärakenteeseen ja vastaavasti kuormituksen päätyttyä kosteus vapautuu takaisin huoneen ilmaan, jolloin epäterveelliset kosteat ja kuivat ääritilanteet onnistutaan välttämään. Eli puu toimii sisäilman kosteusvaihtelujen tasapainottajana. Ja sillä on merkittävä vaikutus sisäilman laatuun ja terveellisyyteen. No, miksi kannattaa valita hirsi rakennusmateriaaliksi? No, siihen löytyy paljon hyviä syitä. Jopa ympärivuotiseen käyttöön, niin jos nyt rakentaisin, niin hirsi olisi kyllä siellä ihan luultavasti ykkössijalla. Mutta mökkikäyttöön ehdottomasti. Siinä ei paljon tarvitse miettiä. Ekologisuudesta löytyisi paljon sanottavaa, mutta käydään nyt läpi muutama asia. Eli kestävyys. Hirsirakenne kestää vuosisatoja, sillä käsittelemätön puupinta pehmenee noin 3-5 mm sadassa vuodessa. Esimerkiksi Oulun vanhin hirsirakennus on 1700-luvulta. Matilan talo Pikisaaressa, jossa sijaitsee merimiehen kotimuseo.
siirrettävyys. Hirsikehä voidaan purkaa hirsiä rikkomatta ja koota uudelleen toiselle tontille. Korjattavuus. Hirsirakennuksen osia voidaan paikata ja korvata uusilla verrattain helposti purkamatta rakenteita. Ja tietenkin tuo, että jos on 1700-luvulta asti säilynyt talo, niin vaatii sen, että siinä on hyvin tehty pohjaratkaisut, hyvä rakennustapa ollut siinä, että ei ole päässyt se kosteus nousemaan sinne. Onneksi on pystytty sitten alimmaisia hirsiä tarvittaessa uusimaan. No sitten hirsityypit. Eli massiivihirsi, tämä on edullisin hirsituote, yksinkertainen valmistusprosessi. No miinusta sitten, että rajallinen koko valikoima ja kosteus eläminen ja painuminen voimakkaampaa kuin lameellihirreillä. No voisi sanoa, että plussaa myös, no siinä lukeekin, että edullisin hirsituote. Tämä lameellihirsi on noin 30% kalliimpaa kuin massiivihirsi. Ja lameellihirsi, suluissa liimahirsi, se ei kuulosta kovin hyvältä. Mutta tämä niin kuin, ei haittaa, että siellä on välissä sitä liimaa. Että itse sitä mietin silloin, että onko se hyvä semmoinen, että se ei ole ihan luonnollinen rakenne, mutta ei se häiritse sitä millään tavalla. Se liimakerros siellä välissä. Se ei ole terveydelle haitallinen ja niin edelleen. Eli hyviä puolia, niin mittatarkkuus, pintahalkelu minimaalista, hallittu kosteuseläminen ja painuminen, laaja koko valikoima ja kestävä sydänpuu hirren ulkopinnassa. Eli siinä on käännetty niin päin, että tuohon ulkopintaan tulee tuo kestävin osuus, sydänpuu. No sitten painumaton lameellihirsi vielä erikseen. Eli ristiin liimattu hirsi. Painumista ei tarvitse huomioida suunnittelussa. Pystysuuntaiset lameelit minimoivat rakenteen painumisen. Eli se niin kuin jäykistää tuon rakenteen tai niin kuin se estää sen painumisen. Mikä onkin erittäin tervetullut ominaisuus, että se helpottaa monia asioita hirsirakentamisessa. No jos ajattelee sitten, jos taloilla haluaa vähänkin satunnaista enemmän käyttää tätä mökkiä, niin kyllä hirren paksuudella olisi hyvä olla vähintään 120. Ensi jaksossa suunnitellaan mökki tarkemmin ja laitetaan lupa-asiat kuntoon. Sisukkaat.com. Täsmätyötä tekijöiltä teettäjille. Sisurent.com. Vuokraappa itse.